mutta nuori mies ja pystyy paljon parantamaan. Lennart Petrell heittää kiekon ränniin, Järvinen antaa sen tulla ja jälleen tulee kova paklaus, mutta tällä kertaa se on sääntöjen vastainen, näin näkee. Jussi Leppänen, Jere Karalahti nimittäin täräyttää niin, että kumahtaa tänne Lehtereelle asti ja sen jälkeen keskustellaan. Kankaanperä hiilostaa Karalahtia ja kyllähän Karalahti on valmis Kankaanperällekin vastaamaan, mutta se jysähti niin, että kuului tänne yläparvelle asti. Joo, nyt täytyy katsoa hidastus uudelleen, että kyllä nyt sattuu, että se oli kyllä painava ja kova taklaus, että nyt nähdään varmaan hidastuksessa kohta, että Turo Järvinen siellä keräilee varusteita. Se oli kova taklaus, mutta täällä nähdään, että oliko se, tässä nähdään nyt tämä, että no, mutta kyllä se hieman kyynärpää siellä nousee. Joo, kyllä se jäähy paikkaa, koska Jere nimenomaan muuten ihan hyvä taklaus, mutta nosti kädet ylös ja ikävä osui Turon päähän ja Turolle antaa vähän vintti pimeänä. Näin ei koskaan toivota. Siellä saa Katri Helenan parhaan tällä hetkellä ja katson autiota hiekkaan. Joo, mutta se ei ole koskaan kiva. Se ei ole. Ja Karalahti lähtee ulos. Joo. Se on kyllä valitettavaa. Se on valitettavaa tietysti, että Jerellä oli tarkoitus taklata hyvä taklaus, mutta kyllä mun täytyy ensin nimissä sanoa, että ne kädet oli ylhäällä ja jos ei me haluta noita päävammoja loukkaantumisia, niin näistä täytyy antaa jäähy, että se on niin kuin ei Jere halunnut mitenkään Järvistä loukata, mutta niin kuin me nähtiin kuvasta, niin siellä oli se inan verran ne kädet ylhäällä. Jere Karalahti, näin se kävi, kauden avaus oli ohi ennen kuin se kunnolla alkaakaan. Mitä siinä taklaustilanteessa oikein tapahtui sinun mielestäsi? No joo, en mä viitti mitään ylimääräistä sanoa tuosta tilanteesta, mutta kyllä niin kuin kiekko pelattiin meidän päätyyn ja ihan perustaklaus sinne kulmaan. Ja jos kaveri putoo, niin en mä tiedä miksi mulle pitää antaa 5 minuutin ryntääminen siitä. Että en mä tosissaan viitti sanoa mitään, koska tuomio oli toi ja tästä mennään eteenpäin. Luuletko, että oot maineesi vanki tässä tapauksessa? No en mä tiedä, mutta silleen ikävä tilanne, että tosissaan kauden avaus, tärkeä peli meille ja oli hyvältä tuntu tänään ja olisi ollut haluja pelatakin, mutta tosissaan en mä viitti alkaa valittaa näistä. Kiitoksia. Tässä nähdään vielä tuo tilanne, mistä äsken puhuttiin, Jere Karalahti siis ulkona ottelusta 5+20 ryntäämisestä ja Turo Järvinen tuon niitin kohteena ja se asia on käsitelty.